Niin, hyvää huomenta kaikille mun puolesta. Mä olen Johanna Karimäki, Uudenmaan kansanedustaja, toisen kauden kansanedustaja Espoosta. Ja mulle vesistöasiat, Itämeri ja myös järvet, joet on todella tärkeitä. Espoossahan on upea rantasaaristo ja Itämeren tila meidän kaikkien huolella. Tietysti kaikki nämä meidän lähijärvet, lähivedet, kaikki vaikuttavat loppujen lopuksi Itämereen ja lähirannat on meille kaikille ilman muuta rakkaita. Mulla itsellänikin on kokemusta järven kunnostusprojektista. Vanhempien mökillä aikoinaan 90-luvulla oli aivan mieletön leväpuuro, että lapsia ei uskaltanut laittaa sinne leväpuuroon uimaan, vaan piti ottaa saunasta ihan vaan paljon, missä läträtä. Ja siitä on tultu eteenpäin. Järvi on aika pieni, Tottijärvi, ja kun todellakin jäteveden puhdistus saatiin kuntoon ja poistokalastushankkeita, niin tilanne on huomattavasti parempi nyt, että Tottijärvessä pystyy uimaan koko kesän. Mä olen eduskunnassa talousvaliokunnan jäsen, mutta myös valtionvarainvaliokunnassa maatalousjaoston ja asunto- ja ympäristöjaoston jäsen. Ja näissä jaostoissa käsitellään määrärahoja, joita jaetaan muun muassa poistokalastukseen ja vesistöjen kunnostushankkeisiin näiden alueellisten ELY-keskusten kautta jaettavaksi. Olen myös käynyt Nummelan torilla keskusteluja Enäjärvestä, mistä puheenjohtaja hienosti kertoi. Tiedän, miten tärkeä arvokas Enäjärvi on vihtiläisillä, kuinka monta vuotta työtä on tehty Enäjärven puolesta. Puheenjohtaja totesi, että Enäjärven tilanteen kannalta niin nämä hulevedet on keskeisin haaste. Ja kannustaisinkin kaikkia kuntavaltuutettuja vaatimaan, että kunnassa ne laaditaan hulevesistrategian. Espoossa on juuri laadittu hulevesistrategia, että kaavoituksessa otetaan imeytyspinta-ala huomioon, hulevesien ohjaus huomioon ihan kokonaisvaltaisesti. Ja tämä on tosi tärkeää ja merkittävä. Itse asiassa Helsingissä ja Vantaalla on jo tällaiset hulevesistrategiat käytännössä. Espookin tulee tässä vähän perässä, mutta ihan joka kuntaan olisi hyvä saada tällaiset hulevedet. Mä ajattelin tässä omassa esityksessäni keskittyä lähinnä Itämeren tilanteeseen ja Itämeren suojeluun ihan laajassa perspektiivissä, koska tässä on niin monta niin erittäin hyvää spesifistä esitystä, jotka menee sitten suoraan näihin alueellisiin kunnostus- ja suojelutoimiin. Eli Itämeren suojelukokonaisuudessa tietysti keskeisin on maatalouspolitiikka, koska pääsääntöisesti suurimmat ravinnepäästöt tulee edelleenkin maatalouden kautta. Ympäristötuet, ympäristötukien uudistus ja siihen liittyen EU-maatalouspolitiikan laaja uudistus, jonka on tarkoitus astua voimaan 2014, eli sen sisällöstä, keskeisestä sisällöstä vielä neuvotellaan, mutta joka tapauksessa on tarkoitus, että siinä on myös tämä viherryttämiselementti, että otetaan vahvemmin huomioon ympäristönäkökulmat. Sitten kansainvälinen Itämeren puolesta tehtävä työ on tietysti äärimmäisen keskeistä, että saadaan Venäjä ja Puola mukaan. Sitä on tehty 70-luvulta lähtien HELCOMin kautta. Ja EU:ssa on saatu voimaan EU:n Itämeri-strategia, joka on hyvä pohja päästövähennysponnisteluille. Toki siihen voisi vahvemmin ottaa mukaan myös tämän maatalousulottuvuuden ja selkeämpää rahoitusta tähän Itämeri-strategian toimeenpanoon, mutta muuten ilman muuta hyvä alku, että on saatu Itämeri-strategia aikaiseksi. Mutta HELCOMista, joka on siis Helsingin komissio nimeltään, Helsingin sopimus ensimmäinen on vuodelta 80 ja tämä viimeisin vuodelta 2000. Ja kaikki tässä luetellut maat ovat mukana, eli todella merkittävä, että tätä kautta voidaan työskennellä Venäjän kanssa. Ja Puolahan on kaikkein suurin ravinnepäästöjen päästäjä tällä hetkellä Itämeren alueella. Tietysti meillä on myös omatkin päästövähennystarpeemme, varsinkin Saaristomeren tila riippuu hyvin vahvasti meidän oman maatalouden päästöistä. Mutta HELCOM tekee yksimielisillä päätöksillä suosituksia meriympäristön suojelemiseksi, mikä on ilman muuta hyvä asia, mutta kaikki ymmärtää sen, että
että sitoutumisen taso näihin HELCOMin tavoitteisiin ei ole vielä riittävä. Että siinä täytyy tehdä työtä, että löydettäisiin keinoja siihen, että valtiot vahvemmin sitoutuu Itämeren suojeluun. Mutta hyviäkin asioita HELCOMin kautta on saatu, esimerkiksi tämä fosfaattien kieltäminen pesuaineissa. Ja mä sanoisin, että varsinkin kansainvälisessä työssä isona haasteena on se, että saadaan luotettavaa tietoa ravinnepäästöistä ja voidaan vertailla tietoa. Myös tämä Venäjän Lugajoen esimerkki fosfaattipäästöistä kyllä kertoo kuvaa siitä, että minkälaisten haasteiden edessä ollaan. HELCOMin toimeenpanema ohjelma Baltic Sea Action Plan niin sisältää hyviä toimenpiteitä liittyen maatalouden päästöjen vähentämiseen ja myös öljyn torjuntaan ja kaikkiin niihin kysymyksiin, mitkä liittyy Itämeren luonnon monimuotoisuuteen. Ja Itämeren kannalta keskeistä on se, että on aina asetettu tärkeitä tavoitteita, visioita, joita ei kyllä totta puhuen ole juurikaan saavutettu, mutta tietenkin on tärkeää kuitenkin, että ainakin on tavoitteita. Ja tämänhetkinen tavoite on, että meriympäristön hyvän ekologinen tila saavutettaisiin vuonna 2021. Mutta sitten maatalouspolitiikkaan. Tästä on hyvin laaja yksimielisyys ja tutkimustietoa, että ympäristötuet eivät ole riittävän tehokkaita ja ohjaavia. Niissä on valinnaisuutta ja ne eivät toisaalta kohdistu oikeisiin toimenpiteisiin. Ja nykyiset toimet eivät riitä parantamaan vesistöjemme tilaa eikä sitä tavoitetta, että maatalouden päästöjä leikattaisiin kolmanneksella vuoteen 2015 mennessä ei tulla saavuttamaan. Ja tämä tavoite on, huomatkaa, Lipposen hallituksen aikana asettama tavoite. Ja nyt tietysti tämä hallitus on asettanut uusia tavoitteita, jotka ulottuu vuodelle 2020 ja niin eteenpäin, mutta tällainen tavoite on alun perin ollut hyvänä tarkoituksena. Ja tietysti maatalouden päästöjä jossain määrin vähennetty, mutta ei riittävästi. No, tärkeää keinoa on tietysti se, että ei ylilannoiteta, lannoituksen tarkentaminen. Itse asiassa varsinkin Varsinais-Suomessa ja mahdollisesti muuallakin, niin on niin paljon lannoitettu, että maaperän fosforipitoisuus on jo 10-kertainen kasvien luonnolliseen tarpeeseen nähden. Kevennetyt muokkausmenetelmät, talviaikainen kasvipeitteisyys, nämähän liittyy siihen, ettei tule keväisiä huuhtoutumia. Ravinnetase liittyy tähän lannoituksen tarkentamiseen ja totta kai niin laboratorioanalytiikalla on tässä myös keskeinen rooli. Laskeutusaltaat ja kosteikot. Mä näkisin, että nämä on yksi merkittävimpiä keinoja, varsinkin kun keväiset tulvat huuhtoo yhä enemmän ravinteita, kun ilmastonmuutos etenee, niin kosteikkoalueet pitäisi saada ihan keskeisiksi toimenpiteiksi joka paikkaan, missä maataloutta harjoitetaan. Luomuun panostaminen ja sitten tässä viimeisenä listassa ympäristöjärjestöjen usein esille nostama asia, että nitraattidirektiivin rinnalle pitäisi saada fosfaattidirektiivi, koska fosforihan on kuitenkin se vesistöjä eniten rehevöittävä ravinne. Ja tietysti tähän ravinteiden kierrätykseen liittyy sekin seikka, että fosforivarat ovat ehtymässä joidenkin arvioiden mukaan. Maaperästä riittää fosforia louhittavaksi noin 100 vuodeksi, niin ei ole edes järkevää sitä louhia ja haaskata vesistöihin. Tämä kierrättäminen on todella tärkeää saada täysmääräisesti kuntoon. Ja typpilannoitteita tehdään fossiilisista polttoaineista, sekään ei ole kovin kestävää pitkällä aikavälillä. Mutta tämän kierrätyksen suhteen on haasteena se, että meillä on niin paljon peltoalasta valmistettu rehujen tuotantoon, ja sitten toisaalta meillä on suuret tilakoot ja jakautuneet tilat, niin on erikseen alueita, joilla on keskitytty vahvasti
kasvien viljelyyn ja sitten taas toisaalta eläintuotantoalueita, joten että lantaa on paikoittain ylemmäärin lannoitustarpeeseen nähden. Lannan käsittelymenetelmät, biokaasulaitosten edistäminen tai lannan separointi on tärkeitä. Nyt tällä hetkellä biokaasulaitoksia voidaan tukea investointituilla, mutta esimerkiksi biokaasulaitosten syöttötariffi puuttuu, mikä voisi entisestään edistää näiden biokaasulaitosten syntyä maatiloille. Ja todellakin ilmastonmuutos vain entisestään lisää meidän haastekenttää. Maatalouden päästövähennyksissä ollaan nyt siinä vaiheessa, että meillä on meneillään paljon hyviä projekteja, paikallisia projekteja, täsmäprojekteja yhteistyössä viljelijöiden kanssa. On erittäin hyvä, että viljelijöillä on halua ja tahtoa osallistua näihin. Ja tietysti nämä on yhteisiä haasteita, että yhteiskunnan täytyy osoittaa myös riittävä rahoitus päästövähennysprojekteihin. Ja täytyy ymmärtää tietysti, että ruoantuotanto on myös tärkeää, mutta se täytyisi tapahtua kestävällä tavalla. Ja Varsinais-Suomen tehohanke oli ensimmäinen pilottihanke, jossa viljelijöiden kanssa löydettiin keinoja vähentää päästöjä. Tehohanketta on jatkettu Teho Plus-hankkeella. Sitten on MTT:n järkihanke ravinteiden kierrätyksen tehostamiseksi. Ja tämä Uudenmaan oma hanke, rahahanke, on minusta äärimmäisen tärkeä. Alkanut vuonna 2009 ja 500 000 euroa on tämän hankkeen kokonaisbudjetti. Mä muistan itse aikanaan, kun tulin eduskuntaan 2007 ja kuulin tästä tehohankkeesta, niin puhuin monessa yhteydessä sen puolesta, että myös Uudellemaalle tarvittaisiin tällainen oma hanke, rahahanke. Ja mä olen tehnyt myös raha-asia-aloitteen, talousarvio-aloitteen tästä vuonna 2008, että Uudenmaan hankkeeseen osoitettaisiin 1 000 000 euroa. No sitä aloitetta ei hyväksytty, mutta silti mä olen tosi iloinen, että tällainen hanke on kuitenkin toteutettu, että hyviä asioita tapahtuu ja monet henkilöt ja monet tahot niitä yhdessä ajaa eteenpäin. Ja tuo rahahankehan nyt on vuodelle 2013 asti, että varmasti siihenkin olisi hyvä saada jatkoa. Mutta näistä projekteista saadaan toki tietoja, joita tarvitaan sitten lähtökohtaisesti ympäristötukijärjestelmän uudistamiseen, maaperätietoja. Mutta tässä on oikeastaan haasteena se, että mä oon kuullut tutkijoilta, että näitä tietoja ei kovin helposti saa, koska nämä ovat tietosuojatietoja. Ja kysyinkin tästä itse asiassa ministeri Koskiselta keskiviikkona, meillä oli siellä Itämeri-keskustelu, ja hän sanoi kutakuinkin näin, että ne ovat henkilökohtaisia tietoja ja niitä ei kukaan tarvitse, että ne muuttuvat koko ajan. Mutta toisaalta itse näen, että tarvitaan tutkimustietoa tämmöistä laajoista kokonaisuuksista ja kyllä näihin tietoihin olisi hyvä päästä paremmin käsiksi, saada niistä koottua kartta-aineistoa. Sitten mitä hallitus nyt vuodesta 2007 on luvannut ja sitoutunut. Meillä oli Itämeri-poliittinen selonteko käsittelyssä vuonna 2009. Siinä korostettiin, että suojakosteikkorakentamista vauhditetaan ja suojakaistat on saatava leveämmiksi. Tämä on ihan ehdoton vaatimus edelleenkin. Ja myös tässä selonteossa luvattiin, että lohkokohtaiset ravinnetaseet tulisivat pakollisiksi uuteen tukijärjestelmään. Nämä on kaikki keskeisiä asioita ja on syytä huolehtia, että ne myös tulee uuteen tukijärjestelmään 2014 alkaen. Vuonna 2010 kansainvälisessä Itämeri huippukokouksessa hallitus sitoutui siihen, että Suomesta tehdään ravinteiden kierrätyksen mallimaa. Ja tätä varten on perustettu työryhmä, joka antoi tiekartan tavoitteiden saavuttamiseksi, niin maaliskuussa 2011 valmistui tämä toimenpideehdotusraportti. Nykyisessä hallitusohjelmassa korostetaan luomun edistämistä ja myös ympäristötuen tukijärjestelmän kehittämistä vesistöjä suojelevaksi. Uusi vesien kunnostusstrategia on juuri valmistunut ja tämä liittyy läheisesti myös tähän uuteen vesilakiin, joka
on astunut voimaan, ja siitä tänään kuullaan myöhemmin tarkemmin. Mä olen ymmärtänyt, että sen pitäisi helpottaa vesien kunnostusprojekteja. Kalatiestrategia on myös tärkeä. Se valmistui marraskuussa 2011. Eli tavoitteena on se, että saadaan luonnollisesti lisääntyvät kalakannat, eikä tarvitsisi jatkossa turvautua istutuksiin. Nykyinen hallitus on sitoutunut siihen, että Itämeren suojeluun, siis näihin ihan selkeisiin projekteihin, joilla edistetään Itämeren suojelua, niin niiden rahoitusta lisätään 5 miljoonaa euroa vuosittain. Ja myös perustetaan ministeriöiden välinen koordinaatioryhmä, koska Itämeren suojelu ja vesistöjen suojelu ylipäänsä on hyvin montaa eri ministeriötä koskettava asia. Maa- ja metsätalousministeriötä, ympäristöministeriötä ja monia muitakin ministeriöitä. Oikeastaan nämä Itämeren suojelurahat, vesistöjen suojelurahat, luonnonsuojelurahat, niin Suomen kokonaisbudjettiin nähden ne ovat äärimmäisen pieniä, mutta sitäkin merkittävämpiä. Meillä on oikeastaan hyvin haastavaa, kun valtiontaloutta tasapainotetaan, niin olemme sitä ministeri Niinistön suulla painottaneet, että nämä ovat niin pieniä murusia valtion budjetissa, mutta sitäkin tärkeämpiä, että niitä ei voi samassa suhteessa leikata eikä verrata valtion muihin menomuotoihin. Eli niistä on kerta kaikkiaan pidettävä kiinni, suorastaan kasvatettava entisestään. Kunnostuksen rahoituksesta, joka siis tulee lähinnä ELY-keskusten kautta, niin tämä on oikeastaan aika suoraan ELY-keskusten sivuilta otettu. Eli valtio jakaa näitä määrärahoja, jotka varmasti ovat tarpeeseen nähden riittämättömiä. Mutta erilaisiin kunnostustöihin ja pohjavesiselvityksiin näitä rahoja on sitten anottavissa. Tietysti yhdistysten on syytä olla aktiivinen ja anoa näitä rahoituksia. Joo, mutta ei sitten muuta tämän kummempaa tässä esityksessä. Että jos teillä on kysymyksiä, niin vastaan oikein mielelläni. Kiitos.